yrittää pelata sinne parempaan sektoriin. Ruotsi seuraavana kiekossa. Nyt lähtee Mylly pyörimään. Lähteekö Pietilä laukaus? Laukaus lähtee loistavasti, mutta loistavasti paikalla on myös Oskari Parviainen, joka ottaa hieman epämääräinen syöttö sitten alaspäin. Sitten tullaan toiseen päältä kohdin. Niin Suhonen kiekossa ottaa jarrut päälle. Kiekko jää sinne laitaan. Vuotaa viivaan, lähtee laukaus. Ja loistava laukaus lähteekin, nimittäin Leppäsen laukaus toimitusviivasta. En tiedä, pääseekö joku siihen väliin, mutta joka tapauksessa IPK siirtyy 0-1 johtoon. Hieman sellainen lepattava kiekko lähtee ja se löytää. Ja ylivoima alkaa siitä ja loistava takapäätin ripari, mutta siellä ei ole riparita kukaan hakkaamassa sisään. Kiekko jää hyökkäysalueelle. Häkkilä levittää. Pääseekö IPK laukumaan? Kyllä vain ylärima. Seuraava maali oli hyvinkin lähellä. Enää raudat estävät sen. Tämän kivan kopelin mitä tyrehtyy hyvin nopeasti siihen, että IPK pääsee kääntämään ja Suhonen tulee vasenta laitaa pitkin ylöspäin. Ja siinä loistavasti Häkkilälle keskeipi. Tuleeko vielä syöttöä? Ja tulee loistava syöttö. Siellä on nimittäin Tammela, joka iskee tilanteeksi 0-2. Siinä oli, kuten puhuttiin, ketterällä hyvä paikka YV:llä painaa kiekko reppuun, mutta kun en itse tee, niin kaveri tekee. Ring kontrolloi kiekkoa siinä viivan päälle ja yrittää poikkikentän syöttöä. Hieman korkeana se tulee. Virolainen. Tuleeko maali tehdä? Loistavasti tuleekin nimittäin. Sieltä tullaan kylmän viileästi. Kun kaistaa on, niin miksei tulisi. Ja tilanteeksi 0-3. IPK saako Ring syöttää Virt. Virt lähtee laukomaan siihen ja pyörimään sinne maaliin. Ei, se menee sinne maali. Ei, wash out. Ilmeisesti potku maali. Niin näyttää päätuomari. Tämä tilanne tarkistetaan videolta. Mutta välittömästi vihellyksen jälkeen tuomari näyttää, että ei maalia. Mutta tämä tarkistetaan videolta. Potkumaalia on näytetty. Katsotaan, mitä hidastus näyttää. Tulee tuomio. Katsotaan, mitä päätuomari sanoo. Ei maalia. Potkumaali. Sieltä tullaan toista päätyä kohden. Vajaa 2 minuuttia erään jäljellä. Nyt on loistava paikka, mutta on loistava Ruusin torjunta. Ja sinne pääsee Timonen nimittäin aivan todella hyvää paikkaa, mutta Ruus oikealla vastaliikkeellä peittää kulman ja ottaa tämän. Molemmat joukkueet vaihtavarat. Toisen erän viimeinen peliminuutti. Nyt tullaan läpi sieltä IPK on nimittäin. Loistava. Pitkä syöttö toiseen päähän. Ja tilanne jo 0-4. Ylivoima hyödynnetään nopealla avauksella ja maalin tekijänä numero, katsotaan, numero 26. Eli Miska Hattunen. Laitaa tukossa, suomalainen pyörittää sieltä. Ja sitten tulee omat äijät jopa samalle kaistalle. Nyt tullaan toiseen päähän. Tuleeko syöttö läpi, tuleeko sieltä? Ja sieltä tulee! Ketterän avausmaali. Tässä ottelussa 1-4 ja loistavasti. Sieltä Leevi Tanskanen pääsee polkemaan läpiajon päätteeksi, tai hänelle tarjollaan syöttö. Nyt tulee Ketterä antamaan painetta, pääseekö IPK alta pois? Kyllä pääsee. Timonen kiekkoon, nyt on 2-1. Tuleeko tästä maali? Loistavasti Ruus torjuu nimittäin. Siellä taas Timonen. Ruotsi. Ja nyt tulee kiire. Lähteekö Hattunen, pääseekö tekemään viidennen maalin? Yrittää rystytä ja kiekko jää pyörimään, mutta ei ole sieltä. Nyt tulee loistava syöttö sinne, mutta mitä tapahtuu seuraavaksi? Tullaan oikeita kaistaa pitkin ylös. Kiekko laidekautta Raviskis, mutta se vastaa. Paasovaara, Raviskis. Siitä insweeperin hakee parempaa sektoria. Hakeekin tyylikkään maalin. Tilanne 2-4. Ja todella tyylikäs insweeperi
siitä. Kaveri maali Pärssinen pistää pakki syötön. Lähtikö laukaus? Nyt tulee kiekko takaisin Pärssiselle. Loistava laukaus Heinoselta, mutta se menee maanuoliaisena sinne maalille. Ja loistava laukaus etuilla kulmaan. Heinonen laukoo röyhkeästi itse. Tulee parempaa sektoria. Parviainen on yllätetty. Hieman 18 sekuntia jämseen. Nyt karkaa kiekko. Nyt lähtee purkuun. Onko tyhjä maali? Se menee tyhjään maaliin. Tämä peli on paketissa. Näin IPK vie pisteet täältä Imatralta lopulkemin 3-5.